Vähällä yhtiöt on semmoinen täyden palvelun logistiikkatalo, vuonna 1937 perustettu perheyhtiö. Ja kolmannessa sukupolvessa toimitaan, me tarjotaan asiakkaalle kuljetuspalveluita, varastointipalveluita ja monenlaisia logistiikan lisäarvopalveluita. Vähällä yhtiöiden yksi tärkeimpiä arvoja on vastuullisuus. Me halutaan toimia vastuullisesti myös ympäristön näkökulmasta ja meitä kiinnostuttiin silloin etsimään ja tutkimaan tämmöisiä uudenlaisia ympäristöystävällisempiä kuljetusmuotoja ja vaihtoehtoisia polttoainemuotoja. Ja siinä meillä kiinnostui herästä LNG:tä kohtaan. Ja ensimmäinen LNG-auto saatiin meidän käyttöön 2019 alkutalvesta. Gasumin kanssa yhteistyö sai hyvin luontevasti alkunsa, kun tämä ensimmäinen kaasuauto alkoi liikennöimään tässä pääkaupunkiseudun ja Vaajakosken välissä. Ja meillä on tuossa Vaajakoskella vastapäisellä tontilla Gasumin kaasutankkausasema. Autoon tankataan nestemäistä LNG:tä tankkiin ja se sitten kaasuna poltetaan moottorissa. Ja auto on huomattavasti hiljaisempi kuin perinteinen dieselkäyttöinen auto ja teholuokaltaan tähän kuljetustehtävään varsin sovelias 460 hevosvoimainen. Kyllä kuljettajat on tykännyt, on miellyttävä auto ajaa. Merkittävät hyödyt meille LNG:stä on ehdottomasti tällä hetkellä se kulutuksen tasalaatuisuus, että se auto kuluttaa kesä- ja talvikuukausina samalla tavalla. Ja kyllä merkittävimmät hyödyt on myös tämä ympäristönäkökulma, että pystytään tuottamaan ympäristöystävällisimpiä palveluita meidän asiakkaille. Erittäin tervetullut, että Gasum rakensi uuden aseman, tankkausaseman myös Ouluunkin. Nyt meillä on mahdollisuus myös Oulun suuntaankin lisätä tulevaisuudessa kaasuautoja käyttöön.